Moikka kaikille ja tervetuloa Charmia keittiöille. Mulla on tarkoitus leipoa täältä joka viikko ennen joulua. Tehdään nopeita ja helppoja jouluisia reseptejä. Ensimmäiseksi tehdään keksivoikorvapuustia ja aloitetaan tuosta pullataikinan valmistuksesta. Lämmitetään maito käden lämpöiseksi, murennetaan joukkoon hiiva, sekoitetaan tämä tasaiseksi ja lisätään joukkoon sokeri, suola, kardemumma ja kananmuna. Sekoitetaan tämäkin tasaiseksi ja lisätään joukkoon noin 2/3 jauhoista ja alustetaan taikina. Sitten lisätään joukkoon pehmeä kautta sulavoi ja loput jauhot. Tämän jälkeen vaivataan taikinaa noin 10 minuuttia yleiskoneella, jotta siihen muodostuu hyvä sitko. Käsin tämä kestää luonnollisesti kauemmin. Taikina on valmista, kun se juuri ja juuri irtoaa kulhon reunoilta. Tällöin jauhoja on lisätty tarpeeksi. Kannattaa varoa lisäämästä liikaa jauhoja, koska tällöin pullista tulee kovia. Jauhoja ei myöskään kannata lisätä hirveästi vaivaamisen jälkeen enää, koska tällöin pullista tulee myös kuivia. Sitten annetaan taikinan kohota lämpimässä paikassa vähintään 40 minuuttia. Sitten taikina on valmis leivottavaksi. Valmistetaan sitten tämä täyte, eli keksivoitahna. Tuo on tosi nopea ja helppo valmistaa. Tähän voi periaatteessa käyttää mitä tahansa keksejä, mutta mä suosittelen käyttää joko piparkakkuja tai kandisokerikeksiä, niin se tulee paras lopputulos. Keksivoitahan voi käyttää minkä tahansa levitteen tapaan. Sitä voi antaa lahjaksi tai käyttää vaikka lättyjen tai vohveleiden päälle, kakun täytteeksi, jäätelöön, oikeastaan ihan mihin tahansa. Aloitetaan hienontamalla keksit tehosekoittimessa tai blenderissä. Jos ei omista minkään sortin blenderiä, niin tätä on kyllä vähän vaikea valmistaa. Tämmöinen integroitu pistorasia pöydässä on ihan älyttömän kätevä. Mä haluan kotia tämmöisen. Sitten ne joukkoon lisätään purkillinen kondensoitua maitoa ja pehmeää kautta sulaa voita. Ja sekoitetaan tämä tasaiseksi massaksi ja näin on keksi voi valmis. Mulla on arvatenkin aika paljon kaikkia pienkodin koneita, mutta mä tykkään pitää pöytäpinnat siistinä, joten mulla on tosi tärkeetä, että keittiössä on paljon kaappi- ja laatikkotilaa. Tämä on aika kiistanalainen aihe, mutta mä tykkään siitä, että kaapit ylettyy ihan keittiön kattoon asti. Mulle se kaappitila on niin tärkeetä, mutta kannattaa vähän miettiä, mitä sinne yläkaappeihin laitetaan. Sinne ei kannata laittaa semmoisia tavaroita, joita ehkä joskus käyttää. Tällöin niitä ei ikinä tule käytettyä. Sinne kannattaa laittaa vaikka sesonkituotteita, esimerkiksi Halloween tai joulukoristeita, tai jotain leivontatarvikkeita, joita tarvii vain jouluna, esimerkiksi piparkakkumuotit. Semmoisia tavaroita, joita varmasti tulee tarvitsemaan vuoden aikana, mutta joita tarvii harvoin. Mä tykkään työskennellä saarekkeella, joka on mahdollisimman iso, koska siitä ylettyy näppärästi keittiön joka paikkaan. Liesi olisi hyvä olla siinä lähellä, mutta vesipiste mielellään takana. Uunihan monesti on lieden alapuolella, mutta kannattaa vähän miettiä, pitäisikö se uuni sittenkin laittaa tälle korkeudelle, niin ei tarvitse kumartua sitten, kun sitä käyttää. Mä tietenkin videokuvaan paljon keittiössä, se nyt ehkä suurimmalle osalle ei ole kovin tärkeää, mutta mulla on myös tärkeää, että keittiöstä ei tule heijastuksia. Esimerkiksi tässäkin on integroidut jääkaapit, mikä on ihan mahtavaa, koska mulla kotona jääkaapeista heijastuu mun spottivalot niin voimakkaasti, että ne häiritsee joka videossa. Sitten kun pullataikin on kohonnut, niin jaetaan se 4 osaan ja kaulitaan jokainen pala levyksi. Sitten levitetään taikinan päälle ohuelti keksivoitahna. Sitten kääritään taikina rullalle ja leikataan osiin. Näiden pullien kannattaa antaa kohota vielä lämpimässä paikassa ennen paistamista. Jos näihin pullin halutaan korvapuustille ominainen muoto, niin ne kannattaa painaa keskeltä kasaan esimerkiksi grillitikun avulla. Jos tämä tikku meinaa jäädä kiinni taikina, niin tämä voi vähän sivellä vehnäjauhoilla. Tämä keksi voi leviää uunissa hieman. Nämä pullat kyllä pysyy kasassa, mutta jos se jotenkin ahdistaa, niin pullat voi paistaa muffinivuissa. Korvapuustit kannattaa aina paistaa melko kuumassa lämpötilassa ja nopeasti. Tällöin niiden sisus pysyy ihanan pehmeänä ja mehevänä. Nyt näiden pullien annetaan kohota vielä lämpimässä paikassa liinan alla. Ja sitten paistetaan 225 asteessa 10-15 minuuttia. Näin on pullat valmiit. Nämä on siitäkin näppäriä, että jos näitä ei tule kaikkia heti syötyä, niin sitten näistä voi osan pakastaa. Ensi viikolla leivotaan uudelleen tällä Charmia keittiöllä. Oikein ihanaa joulun odotusta kaikille. Moi moi!